Tässä on nyt tämä uusi virsi sitten. Voin sen verran sanoa tästä tekstin lähtökohdasta, että semmoinen vanha teologinen määritelmä synnille on se, että se on niin kuin vieraantumista aidosta olemisesta. Ja tätä asiaa tässä tekstissä nyt pohditaan niin kuin niin nykyaikaisen todellisuuden kautta, että virsikirjassa ei sitä vielä ole. Tämä on tämmöinen niin kuin nettiriippuvuus on tässä se asia, jota tässä virressä pohdiskellaan. Täten jaamme näillä saatesanoilla tämän nuotin teille.